oli siis elokuva Heime räpätään, ja tämä suora lähetys Vaasan Rantarokista 97 jatkuu edelleenkin vajaan tunnin ajan. Captain Jack on poistunut lavalta, mutta älkää huolestuko, Captain Jackiäkin tulee teille vielä tämän yön aikana. Mutta tämä ensimmäinen ilta tämän vuotisessa Rantarokissa päättyy hienosti kotimaisin voimin. Lavalla on Apulanta, tässä suorana teille Vaasan Rantarokista Apulanta. Ihmiset, olkaa hyvä. Seuraava biisi on aivan uusi meidän yltämme. Ehkä joku on teistä nähnyt siitä sellaisen hienon videoversion. Kotona. Meidät yrittää, meidät erottaa. Minä palaan taas yhä uudestaan.
teille. Come on.
Ja nyt, come on, kaikki, tiedätte kyllä. Siinä Apulantaa suorana Vaasan Rantarokista tänä vuonna. Minä pullahdan itse asiassa kohta uimaan tuohon, nimittäin aurinko on nousemassa. Täällä on jo aamu koittamassa pikkuhiljaa, mutta telee.